Moi. Tänään olikin sopiva päivä tässä stropivalmistuksen välissä lähteä tekemään tämmöistä ihan tarpeeseen tulevaa videota. Mulla on tässä veitsi ja tähän on minun myymää Shirokamo SG2-sarjan veitsi pulveriterästä ja tosi sitkeitä tavaraa. Ja tämä itse asiassa pääsi ihan asiakkaalle saakka, kunnes asiakas oli tarkkana huomannut, että tässähän on pieni vika. Ja kuten tuosta kuvasta nyt näkyy, niin se onkin todellakin jännästi lohjennut, haljennut, mikä tuossa nyt olisi oikea termi. Eli yleensähän näistä lähtee ihan pala irti, että jos pöydän kulmaan osuu, niin voi lähteä niin kuin kunnon chippi pois. Mutta tässä olikin tämmöinen noin 1,5 milliä - 2 milliä. Se on ihan semmoinen, että mä en sitä omilla silmillä edes niin kuin huomaa, mutta esimerkiksi kun kynttä juoksuttaa tuossa terällä, niin sen hyvin tuntee, eli siinähän on ihan selkeä pala lähtemässä pois. Eli jos alkaisi käyttää, niin ilman muuta niin se siitä lohkeisi sitten. Ja nyt olisi sitten tarkoitus tämä korjata. No, mikä sitten olisi paras kivi tähän hommaan? Ja mähän on tämän kiven, jota mä oon jo käyttänyt tässä vuodenpäivät, tituleerannut kysymysmerkillä varustettuna, että onko tämä se maailman paras karkea hiomakivi. En mä vieläkään tiedä sitä vastausta, koska mähän itse asiassa tykkään kaikista eniten karkeista kivistä. Mulla hyllypullolla on noita hyviä hienoja kiviä, mutta karkeita kiviä ei löydy edes kaikilta valmistajilta, jotka mä tituleerasin edes jollain tasolla hyviksi. Ja tämä on Sueheron LD21, karkeus 180, ja itse asiassa aika kovassa huudossa tuolla maailmalla, että se ensimmäinen erä, mikä mulle tuli, niin sehän meni loppuun saman tien. Nyt mulla on sitä mukava iso satsi varastossa. Ja ajattelinkin, että ilman muuta mähän käytän sitä tähän pulveriteräkseen, koska mä tiedän, että se puree tähän niin ihan ok hyvin. Että kaikki perushiiliteräkset sun muut, tällähän menee ihan heittämällä kuntoon. Kivihän luokitellaan Splash & Go-kiviin, imee pikkusen enemmän kyllä vettä kuin tämän sarjan muut kivet, mutta karkeat kivethän yleensä on suhteellisen pehmeitä kiviä, ne on jopa hiekkamaisia kiviä. Tämä on pintakova kivi, mutta ei täyskova kivi, eli kun tällä lähtee työstämään vaikka jotain puukon kärkeä, joka on saanut hittiä, niin kyllä sä saat sen niin kuin kärjellä kunnon viirut tähän kiveen aikaiseksi. Sen takia tämä onkin paksu kivi. Eli tämä on uutena kivenä 29 milliä ja mulla on tässä nyt semmoinen 26 milliä karkeasti niin kuin jäljellä. Eli olen mä tätä käyttänyt jo jonkin verran ja mähän yritän pitää tänä päivänä kivet niin kuin hyvässä kunnossa ja tasaan niitä kyllä niin kuin käytännössä aina ennen isompaa tärkeää terotusta. Mutta lähdetään liikkeelle ja katsotaan, että minkälainen tämä kivi on. Tämä on mulla pikkusen pinta nyt märkä, mutta se ei oikeastaan tuolla ekalla yrityksellä imennyt oikeastaan yhtään vettä. Nyt kun mä lisään tähän, niin ei se varsinaisesti ime sitä. Tuntuma tällä kivellä on selkeä karkea kiven tuntuma, että se enää kuulee jo äänestäkin. Ja tämä puree kaikki metalleihin. Totta kai pulveriteräkset on se haasteellisin aina, mutta kyllä tällaisen ilman muuta saa. Semmoinen vielä, että aina kun mä teen varsinaisia korjauksia, niin mä pidän tämän kulman yllättävänkin korkeana. Eli mä niin sanotusti poistan metallia. Mä voin käyttää jopa runsaasta voimaa siinä, että mä saan sen tehokkaasti poistettua ja sitten vasta rakennan sen oikean kulman, minkä mä siihen haluan siihen veitseen. Että ei kannata ihmetellä nyt sitä, että kulma on väärä. Ja tässä saa olla tarkkana, että nythän me puhutaan vaan, että mä oon poistamassa tästä niin 1,5 milliä. No niin muuten, nyt se imasi sen veden. Eli mä en varsinaisesti avaa koskaan tätä kiveä. Mä tiedän, että moni muu käyttäjä avaa tämän pinnan. Eli mä lähden liikkeelle. Mä en kerinyt tekemään tuossa nyt kun alle 30 sekuntia liikettä. Ja selkeästi sä tunnet sen, kun se niin sanotusti jarruttaa. Ja silloin se lähtee parhaiten toimimaan. Ja just sillä jarrutushetkellä se imasi sen veden. Eli tavallaan mä rikoin sen pinnan, jolloin se holahti se vesi sinne sisään.
Niin olin sitä sanomassa tuossa, että tässä pitää olla varovainen, ettei poista liikaa metallia. Eli nyt kun toi on... No en mun paljon tarvitse sitä poistaa. Tätähän pitää tunnustella kynnellä, koska mä en näe sitä. Siinähän oli tässä kuvassa, kun katsottiin, se on semmoinen pieni kynnys. Eli nyt se kynnys on lähtenyt jo pois siitä. Nyt mun pitää poistaa sen verran, että saan sen koko halkeaman osuuden. Jos kivi on flätti, tämmöisessä korjaushommissa tämä poikittaisliikerata on poikaa. Mutta sitten ilman muuta täyspitkillä vedoilla, silloin kun sä alat lähestyä sitä hetkeä, että sä haluat olla valmis. Eli aina jos sä teet niin kuin tälleen lyhyttä pätkää, sähän teet omaa kulmaa siihen kohtaan veistä, niin kannattaa lähteä tekemään pitkillä liikeradoilla, niin sä varmistat silloin sen saman kulman koko terämatkalle. Nyt mä pudotan jo ton kulman sinne, minne mä haluan sen lopullisen kulman. Kävin tuossa välissä tuolla mikroskoopilla katsomassa, että itse asiassa vähän ihmettelin, että kuinka nopeasti mä sain tämän vedettyä. Eli nyt täytyy sanoa, että olin positiivisesti kyllä yllättynyt, että pikkusen on väärä kulma vielä. Mä olin varautunut siihen, että menee kyllä pidempi aika. Vaikka mä en tätä tituleeraa nyt hiekkamaiseksi kiveksi, niin kyllä tästä aika isoa rouhetta niin kuin irtoo, että jos kynnellä vetää, niin kynnethän on oikeastaan se kohta, millä helpoiten tunnistaa kiven karkeutta, niin tässä tuntee ihan selkeästi niin kuin, todellakin niin kuin tämän karkeuden. Mä en ole saanut tätä vielä tukkoon millään terotuksella. Siihen lasittumisilmiöön, niin siihen vaikuttaa niin moni seikka, että se metalli, paljon sä sitä poistat, minkälaista painetta sä käytät, että niin kaikki kivet ei missään tapauksessa lasitu. Että sanotaan, että ne kivet, jotka aiheuttaa sitä lasitusongelmaa, on yleensä niin kuin pikkusen niin kuin hienompia kiviä. Mutta nyt mä sanon, että pitääkö pian jo alkaa poistaa se kysymysmerkki, maailman paras karkea kivi. Nimittäin nyt mä olin kyllä niin positiivisesti yllättynyt tästä, että nyt vaikutti kyllä tosi hyvältä. Sitten mulla on tästä sarjasta 2 muuta kiveä, eli mulla on tonnikivi ja 4-tonninen kivi. Suoherilla on jännästi tapana merkata tuohon, että vuosiluku ja sitten sana uusi, eli new, eli 2021 New Suohero, eli silloin tämä on kehitetty. Okei, lähdetään liikkeelle. Ja tämähän on kivi, joka ehdottomasti hyötyy tuosta pinnan aukaisusta. No niin. Ja tästä näkee aivan välittömästi, että mitä tässä alkaa tapahtua. Tämä on yllättävän mukava kivi, tonnikiveksi. Tehoa löytyy hurjasti. Ja mä sanon, että kestävyyttä löytyy niin kuin aivan älyttömän pitkäksi ajaksi. Koska tämä on niin paksu kivi, että tällä pystyy kyllä tekemään terotuksia vaikka kuinka pitkään. Eli mulla on tapana liikutella nykyään niin kuin mahdollisimman pitkillä veduilla, yrittää hyödyntää kiven koko pinta-ala. Eli mä suosin isoja kiviä, ja siinähän se yksi hyvä juju on myös, että tästä samalta valmistajalta on se MD-sarja, joka on liki samaa materiaalia kuin tämä LD-sarja. Jonkinasteinen pieni ero niissä on. Ja se kivihän on tosi iso. Silloin kun mä ensimmäistä kertaa käytin tätä kiveä, niin mä huomasin, että ilman sitä avausta se metalli tarttuu siihen pintaan ja se on, niin kuin tekee enemmän hallaa kuin hyvää. Nyt kun sä avasit sen pinnan, siihen tuli se ihan ohut kermamainen kerros. Ja kun sä lähdet terottamaan, se muuttuu välittömästi tavallaan niin kuin tämmöiseksi metallin väriseksi.
Ja mulla ei nyt niin kuin metallin tarttumisen kanssa mitään ongelmaa tässä. Kävin tosiaan niin kuin tarkistamassa mikroskoopilla, että mikä on tilanne. Näytti tosi hyvältä. Ja mä itse asiassa nyt kyllä positiivisesti tosi yllättynyt, että kuinka nopeasti tämä tapahtuu. Eli itse asiassa niin mun ei tarvitse kuin pikkusen ottaa vielä, niin mä varmistan, että siinä ei ole mitään skraaduja jäljellä. Eli mä tosiaan hyppäsin 180 tonniin. Ja tässä sarjassa mä oon huomannut, että ei ole mitään ongelmaa hypätä. Eli se pomppu on ehdottomasti enemmän kuin mä suosittelen koskaan. Eli pääsääntöisesti kun mä teen asiakasverotuksia, että jos mulla on joku 220 tai karkeampi kivi käytössä, niin mä melkein aina hyppään 400 ja siitä vasta sitten 800 tai tonnikiveä. Mutta nyt oli ajatus käyttää tämän sarjan näitä 3 kiveä ja todistaa tavallaan, että se pomppu onnistuu. Ja mitä mä nyt tuolta mikroskoopista katoin, niin ei ollut mitään haastetta saada piiloon niitä 180 skraaduja. Ja tämä tavallaan todistaa tämän tehokkuuden tällä tonnikivellä. No niin, mä sanon ilman mitään sen koommin katselmuksia, että tämä vaihe oli tässä. Sitten 4 tonnia. No, se on jäänyt kyllä vähän likaiseksi edelliseltä kerralta. Otetaan ne jämät siitä pois. Tuntuu kyllä tosi mukavalta kiveltä. Se on jännä juttu, että täällä 3000–6000 välillä olevissa kivissä, niissä on loppujen lopuksi niin eri tuntumaa omaavia kiviä, että sieltä löytyy kyllä joka lähtöön. Kaikki ei ole missään tapauksessa kaikkien mieleen. Että mä oon huomannut, että asiakkaat arvostaa niin eri asioita. Nyt mä käyn tämän tarkistamassa. No niin, tosiaan kävin tarkistamassa. Hyvältä näyttää, mutta tässä taas tuli todettua, että kun puhua pölpättää, niin samanaikaisesti niin huomaa, että kun oikea käsi on se vahvempi käsi, niin selkeästi oikea puoli veitsestä oli paljon parempi kuin vasen puoli. Eli otetaan muutama veto nytten tänne oikealle puolelle ja sväpätään sitten vasemmalle puolelle ja hoidetaan se nyt sitten kuntoon. Eli täällä oli selkeästi vielä tonnin jäljet näkyvissä. Okei, katsotaan mihin me päästiin. No se nyt antoi vähän jopa poskettoman luvun. Otetaan varmuuden vuoksi vielä toinen. Kyllä se sieltä, 52. Täytyy myöntää, että olin itsekin yllättynyt, että meni noin terävään kuntoon. Eli nyt on 4 tonnisen jälkeen vielä käytin tätä mun softi-stroppia, eli sitä kiiltävää puolta siinä nahassa. Eli vedin sillä läpi ja sain kaikki kierteet ojennettua. Eli tosiaan 180 tonni ja 4000 kivet. Eli mulla ei oikeastaan näistä kyllä mitään huonoa sanottavaa nyt tällä hetkellä. Eli 180 on ihan urakkakivi, millä pystyy hommia tekemään hyvin. Vaikka se on rouhea kivi, mutta se paksuus tekee sen, että se kestää pirun pitkään. Ei missään tapauksessa voi luokitella niin kuin hiekkamaiseksi kiveksi niin kuin jotain toisia kiviä, vaan enemmänkin semmoinen kova hiekkakivi, joka ei niin kuin hajoa alla. Ja tonni 4000 on taas itse asiassa täyskovia kiviä. 4 tonnen tuntuu jopa piirun verran kovimmalta kuin tonnikivi. Ja avaaminen on ihan ehdottoman tärkeää noissa kivissä, että se toimii oikein. Ja tehokkuutta oli varsinkin tonnikivessä mun mielestä niin kuin enemmän kuin mä itse asiassa muistelin aikaisemmista testeistä. Eli se, kuinka nopeasti mä sain terän kuntoon sieltä 180 tonnitasolle, niin se meni kyllä niin kuin uskomattoman nopeasti, että
kun mä oon pitänyt tavallaan niin kuin Naniva Pro-sarjan kiviä, 800 ja tonnikiviä niin kuin nopeimpina, niin tässä oli kyllä aika tiukka kisa nyt siitä nopeudesta, mutta se on niin metalliriippuvaista ja mitä terottaa ja kuinka pitkä viiste sulla on ynnä muuta. Mutta tämmöinen tällä kertaa. Eli jatketaan taas sitten seuraavan videon parissa. Moi!